Alright, se on Vespa tässä taas, morjes, ja taas 5D-logikirja, eli raportti seikkailusta. Alkoi taas samalla tavalla, mitä yleensä nämä vietiin unen kautta sitten toiseen kokemukseen. Joku voi ajatella, että ne on unia, joku voi sanoa, että ne on visiounia, visioita, joku voi ajatella, että ne on muistaa toisista elämistä, tai että on viety tietoisuus toiseen paikkaan. Mä itse ajattelen, että ne on niin kuin vähän niitä kaikkia samaan aikaan. Tietoisuus on viety toiseen paikkaan. Mutta koska nämä ei ole niitä normiunia, missä normissa sattuu olla syyttä ketään, tiedätkö, silleen, vaan nämä on niin kuin selkeämpiä ja sitten nämä yleensä liittyy toisiin maailmoihin, kuten tässä. Mulla oli tässä alussa, mä kokeilin Dave Wilcockin tekniikkaa, mikä on sitten jollain myös, että kun sä oot just nukahtamassa, niin otat sen, mitä sulle tulee. Ja sit herätät itseäsi ja sit kirjoitat ylös. Ja tulee se lause kerrallaan, koska siinä ei pysty muistaa pitkin. Niin se voi tulla sit kuvina. Eli sä näet jotain, että okei, kukka avautuu. Tai sit sun tulee sanoja, lauseita. Sit aina teet sitä niinku... Mä tein tossa ennen nukkumaan menoa varmaan 10 missä se on todella tylsää, koska sä joudut aina herää uudestaan, sä haluaisit mennä nukkumaan, ja sit sä kirjoitat ylös yhden lauseen. Sit okei, sit seuraava lause, tää ei kuulosta niin... Tämä ei kuulosta niin on hyvältä tämä lause, että okei, en mä nyt jaksa enää. No okei, otetaan yksi vielä. No, jos kuitenkin sain sitten muutamaa tuossa pari tämmöistä niin kuin virkettä, niin mä nyt luen ne tähän alkuun, ja tämä nyt saattaa liittyä tuohon, että siitä alkoi sitten toi seikkailu, tai sitten saattaa tämä liittyä johonkin muuhun, koska näissä nämä pitää aina kirjoittaa ylös, vaikka ne kuulostaisi kuinka tyhmiltä. Koska ne on sun alitajunnan viesti. Sun alitajunta puhuu symboleina ja sitten ne pitää tulkita. Eli nämä voi olla vähän monitulkinnallisia siis teillekin, ehkä saatatte tulkita eri tavalla kuin mä. Mutta tässä oli kukka kasvaa, lehdet avautuu. Ilmalaiva, silmän nään, tähti, kettu, viisarit. Eli tässä tuli vähän niin kuin eri juttu, mutta kukka kasvaa, lehdet avautuu, niin se on niin kuin uusi elämä, kehittyy kehitystä. Ilmalaiva, silmännään, tähti, eli ilmalaivan vanha lentoteknologiaa, silmäkuvaa, näkemistä, tähti, eli mä tuun näkemään tähtiä, vanha teknologia, jotain tällaista näin. Kettu kuvaa mulle henkiopasta viisautta, ja viisarit on aika. Eli tässä nyt kerrottiin mulle, että on niin kuin lentoteknologiaa, tähtiin ollaan menossa, henkiopas on läsnä, aika on oikea, tai aika on niin kuin tässä. Aika liittyy aikaan, eli sitten kun aika on oikea. Ja se liittyy mun kehitykseen, eli kukka kasvaa. Okei, tolleen. Ja ton jälkeen tulikin sitten uni, mutta tässä tuli myös toinen. Mä en muista, oliko tää sitten vielä, että mä otin vielä yhden tommosen setin ennen kuin mä nukahdin. Taisi olla näin joo. Mutta tässä tuli sitten osittain enkuksi. Mobiles are like angels do, tai like angels do. Mitä tarkoitaan mobiililla? Tarkoitaanko puhutte puheteknologiasta vai mobiili on myös sana autolle? Eli onko jonkinlainen teknologia vai myös olla henkistä? Mä tulkitsin näin. Ja sitten tässä on teille hiiri menee laatikkoon, laatikossa kirjeitä. Okei, mä ajattelin, että hiiri vai kuvat on mua maanväliä sen hiiri. Mä tykkään olla yksi omissa oloissa täällä pienessä kolossa niin sanotusti. Niin on jonkinlaista tiedonvaihtoa tulossa, koska on kirjeitä, laatikossa kirjeitä. Sitten tuli taas suuri silmä, punaista koodia. Kuin Matrixissa, mutta punaisena oli se koodi. Niin kuin Matrix tippuu, mutta se oli punaista. Okei. Ja suuri silmä oli taas. Eli siinä mä tulkitsen, että mä tuun näkemään nyt Matrixin ulkopuolelle. Että se on niin kuin muuttunut Matrix, ei ole se normi Matrix, vaan se on jotain muuta se koodi. Okei, eli tuollaista. Tämä on niin kuin se, mitä mä tuossa tulkitsin, koska sen jälkeen tuli sitten tämä yhteys, tämä unen kautta siirrettiin tietoisuus. Ja mä oon kirjoittanut tähän vähän ylös myös, että mitä siinä unessa tapahtui. Tai siinä, niin kuin, kun siirrettiin. Niin se oli itse asiassa kaksiosainen. Mä en ole sitä toista osaa tähän kirjoittanut. Mä luen tänne ekan osan aluksi, tai katson tästä. Me oltiin siinä ei ollut pelkästään minä, vaan oli muitakin tyyppejä, mitkä oli niin kuin maapallolta. Me oltiin jonkinlaisessa bussissa. Mä tulkitsin sen bussiksi, mutta se voi olla, että se oli sellainen projerisaatio. Aikaisemminkin mä oon ollut siellä, että liikutaan. Mä en hirveästi kattele ulos.
Ja jotain puhuttiin, että oltaan niin menossa Englantiin tai jotain, että siinä on semmoinen vähän niin kuin, tiedätkö, turvallisempi fiilis. Mutta sitten samaan aikaan, ja siellä on mun äiti aina tuossa mukana, mutta se on taas, se on aina sellainen turvajuttuja, että pitää olla se äiti niin messissä, että sitten ei pelkää. Mutta mä veikkaan, että se ei ollut mun äiti. Me ei juteltu hirveästi mun mutsin kanssa edes mitään siinä. Se vaan oli niin läsnä siinä. Ja liikutaan ja sitten siellä on jotain erikoistyyppiä siinä bussikyydissä ja sitten käydään matkavaihtoehtoja läpi ja siellä ei ole ei todellakaan mitään Lontoota, vaan siellä on tyyliin jotain Jupiterin kuita ja sitten siellä on jotain tähtijärjestelmiä ja mä en kaikkea edes tiedä mitä ne oli. Että siellä oli mielenkiintoisia. Alcyone oli muun muassa, no joo, se on yksi Pleiadin tähti, sen ympärillä on myös planeettoja, missä on tiettävästi myös elämää. Mitä nyt julkista ei kerrota, mutta Pleiadista lähteet kertoo näin. Niin mentiin sitten, sieltä valittiin sitten, mä en tiedä oliko se mun valinta vai oliko se joku kollektiivinen valinta, siellä varmaan muutkin pääsi vastailemaan. Mutta siellä oli mielenkiintoista porukkaa ja mä menin sitten, oli aluksi siellä takana niin kuin mun äitin kanssa. Ja sitten mä jossain vaiheessa mä menin sen bussin etuosaan ja sitten siinä istutaan niin kuin näin vastakkain ja mä katson sitä yhtä tyyppiä. Silloin se on vähän kissamaiset kasvot, mutta se oli niin kuin, se ei ollut silleen, että sillä olisi turkkia tai muuta. Vaan ne jotenkin se muoto oli semmoinen vähän kissamainen ja silmät oli isommat. Ja silleen kuin kissan silmät just, että vähän isommat ja sitten on ne isot pupillit tai semmoiset. Ja todella siniset oli ne silmät, vaalean siniset ja todella isot ja semmoinen kissamainen luukki siinä. Mielenkiintoinen. Mutta en muista, että olisi mitään kissan korvia ollut tai mitään karvaa, mutta ne kasvomuotot oli vaikea selittää, mutta silleen joo. Ja sitten mä mietin, että okei, okay, mä katsoin sitä silmiä ja sanoin, että En mä pelkää sua. Että en mä pelkää näitä juttuja näin. Sitten se vähän räpätti sen silmiin silleen, että mä rupesin juttelemaan sen kanssa siitä pelosta, että hän varmaan pelkäsi, että mä pelkään häntä. Kun mullakin on välillä se pelko, että mä pelkään, että joku ihminen pelkää mua. Niin sitten mä pelkään, että niin kuin, tiedätkö tälleen. Niin hän ehkä oli vähän jännittynyt siinä kanssa. Että tämä ei ole mitään uutta, koska myös nämä novisit ja nämä, mitkä tekee näitä yhteisprojekteja, nämä avaruusporukat, niin kyllä nekin pelkää jännittää myös meitä. Mutta siinä on tietyt protokollat, miten toimitaan, ja oli hyvä päästä vähän avautumaan ja huomata nyt, että toi alkaa niin kuin toi pelko lähteä siitä, että ihmiset on erinäköisiä, että ne on eri lajeja ja muuta, niin sitten se ei aiheuta semmoista paniikkia tai pelkoa enää, kun mä oon ruvennut niin kuin työstää sitä itsessäni. Koska siinä on se alitajuinen juttu, mitä on kaikissa elokuvissa ja muissa on koodattu ihmisiä, niin alitajuinen pelko tuolla, mitä nyt tapahtuu, että onko sitä alien, mikä syö mut, ja sitten laittaa joku örki tonne mun sisälle, että tulee vahvasti läpi ja niin edespäin. Näitä leffoja on. Jos hakee alien pelkästään sanalla, niin se tulee heti, vaikka kuvia, niin se tulee heti niin kuin alien leffoon, ne ei ole kauhean kiva, tiedätkö? Niin sen takia, no extraterrestrial on se parempi, ja ne tykkää itsekin sitten termistä enemmän. Mutta joo, sanoin tolleen, ja sitten joo, siniset silmätkin semmoinen. Joo, sitten joo, sitten ollaan, mä muistan hämärästi, että me lennetään ehkä jossain niin kuin lähellä jotain maanpintaa. Ihan sellainen pieni sekunnin klippi siinä, että jotain semmoista niin kuin ruskeat maa tai jotain. No, sitten kuitenkin mä oon kävelemässä seuraavaksi siinä tietä pitkin. Ja siinä on ympärillä niin kuin metsää. Ja mä äiti siellä sitten, mun äiti tulee vissiin siellä vähän kauempana perässä, ei ole siinä lähellä silleen, mutta se on niin kuin läsnä. Ja sitten mä niin kuin kuulen, että siellä mettässä jotain, niin kuin, se on jännä, koska mä en tiedä, oliko siellä oikeasti, oliko se niin kuin telepaattinen vai oliko se niin kuin audio. Mä kuulen, että siellä mettässä on jotain, mutta mä en näe sinne. Niin kuin. Mä huudan sieltä, että hei, onko siellä niin yöpaikkaa tai jotain, mihin me mennään seuraavaksi tälleen. Ja sitten mä huudan sinne toiseen puolelle. Mä kuulen, kun ne jotain vastaa, mutta ne ei ole niin kuin hyväksymässä sinne porukkaa tai ei ole, ne niin kuin menee poispäin tai jotain. Ja sitten mä rupean tutkimaan sitä ympäristöä siinä vähän tarkemmin ja mä huomaan, menin semmoisen puujuurelle. Ja se on todella, niin kuin, mä halaan sitä puuta ja sitten tulee niin siisti semmoinen olo, että tää on niin kuin jotain muuta. Että mä oon nyt selvästi toisella planeetalla ja se tuntuu vähän niin kuin haapapuu. Mutta jotenkin, mä sanoisin, että kuivempi, mutta se on vähän vaikea selittää nyt se fiilis. Se oli niin kuin, tavallaan niin kuin haavan näköinen, mutta vähän vaalempi. Ja sitten ne jutut, ne syyt, mitä siinä menee, niin ne meni silleen niin kuin spiraali vähän niin kuin kierteenä siinä tällä jännästi osittain. Että kun haavas menee ehkä näin ja niin kuin menee sivuttaa, miten ne menee, niin tuossa meni enemmän silleen niin kuin spiraali, se vähän niin kuin kääntyi tuonne välillä sinne
olisi niin vedetty solmua tai jotain. Mielenkiintoinen. Ja sitten mä katsoin ylöspäin. Mä en muista, että siinä olisi ollut mitään oksia. Ehkä siis jotain muutamia pieniä oksia taisi olla joo. Mutta ei silleen niin kuin, todella harvakseltaan todella vähän. Että se oli lähinnä sellainen, niin kuin, tiedätkö, tämmöinen vaan. Ja ei ollut semmoista niin kuin lakkoa. Tai se oli vaan niin kuin sellainen tasainen tälleen. Ja sitten ehkä ihan muutamat oksat. Ja mä halaan sitä vaan. Ja sitten mä rupean ottaa sit näytteitä siitä. Ja sitten mä tajun, että hei mun täytyy aluksi kysyä tältä puulta. Ja mä kysyin, että hei, saanko mä ottaa susta muutama näytteen ja laitan mun käden siihen puuhun. Ja sitten se niin kuin vastaa siinä. Vähän naurahtaa, että totta kai, että niin kuin mikä kysymys toi on. Totta kai. Okei, joo, mä otan sitten muutamat johonkin minikipussiin tai johonkin, mikä siinä on. Ja otan sitten näytteitä. Ja sitten mulla on sellainen fiilis, että noit pitää testata, mitä tapahtuu, jos laittaa semmoisen vaikka kielen alle. Että onko sillä jotain efektejä, onko sillä jotain terveysvaikutuksia, onko se mitään huumeivia vaikutuksia esimerkiksi, tai onko se mitään parantavia vaikutuksia. Joo, toi oli aikalaisesti tossa, mutta mä menin kuin melkein itkin siitä niin kuin sen puun läsnäolosta. Että kun se oli jotain sellaista, mitä mä en ole ennen kokenut, se oli niin uutta, mä niin kuin tajusin, että mä oon toisella planeetalla, vaikka mä sitä puoliksi tajunnut. Että siinä oli se niin kuin tietty juttu, että... Mutta oli todella siisti, mukava olo, ja sitten mä menin siitä etsiä sitä yöpaikkaa, mutta sitten seuraavaksi niin kuin, taas mulla ilmeisesti on niin kuin mieli vähän tyhjennetty tai katkaistu ja sitten viety, mutta sitten seuraavaksi mä oon jossain kuitenkin, ja mulla on sellainen fiilis, että mä oon jossain, niin kuin, että siellä on niin kuin pientä porukkaa, mutta kun mä juttelen niiden kanssa, mä en näe niitä, vaan tavallaan niin kuin mä juttelen, että ne olisi niin kuin tuolla toisessa huoneesta jotain. Mä juttelen, että hei, niin, mitäs tää homma, ja tiedätkö, ne on toisessa huoneessa, mä näen niitä. Okei, ne on ehkä vähän... Mutta mulla on sellainen fiilis, että mä olisin jossain, tiedätkö, jossain Hobbitimajassa vähän sen tyylistä meininkiä. Tuntuu, että se oli pienempi se mesta. Ja kuitenkin, ja sitten siellä on, ne on tekemässä jotain ruokaa ja jotain juttuja. Ja sitten ne kysyy, että haluatko mä yöpalat, joka sitten ne niinku tulkkas mulle, että se on niinku kannabisteetä. Mutta se oli jotain, ne puhuu vähän niinku sienistä, vähän niinku teestä samassa, että varmaan jotain sieniä tai jostain, mistä ne on uuttanut, mikä on semmoista, missä on nukuttava vaikutus, niin siis saa sitten paremmin unta, niin tämmöistä. Sitten mä sanoin missä, että joo, kyllä mä voisin sitä ottaa, ja sitten taas mennään filmin poikki. Eli mä mietin, että onkohan tässäkin, että mä oon ollut matkalaisena jonkun toisen kehossa, vai onko silleen, että mun tietoisuus on ollut siellä, kun näitä on vaikea niinku selvittää. Että missä menee niin kuin se raja sitten. Koska meidän tietoisuus luo, tämä on muuten jännä filosofia myös, mutta materialistinen ajatusmaailmahan on se, että meidän aivot luo meidän ajatukset ja muistit ja niin edespäin. Ja aivot hallitsee, niin kuin, eli se aivomassa. Mutta sitten taas se toinen teoria, tai toinen ajatusmaailma on se, mä en tiedä sen teorian niin kuin nimeä, mutta onko se dematerialistinen sitten, tai joku kausamentaalinen. No kuitenkin se pointti on se, että meidän tietoisuus haluaa nämä asiat. Meidän tietoisuus luo kehon, meidän tietoisuus luo tämän koko maailman. Meidän yhteinen kollektiivinen tietoisuus luo tämän. Tämä on olemassa vaan sen takia, tämä on semmoinen vahva illuusio. Niin kuin Einsteinikin sanoi, että tämä todellisuus on ainoastaan vahva illuusio. Tämä on illuusio, mutta tämä on vahva illuusio se, että okei. Ja sitten kun puhutaan sitä uskosta, ja uskolla pystyy tekemään ihmeitä, jos mä uskoisin tarpeeksi, mä olisin sen kaikki mun ohjelma nyt purettuu siitä, että mä en voi tunkea tosta läpi, että niinku, tää fyysistä sattuu ja mä sattuu ja tulee verta ja muuta, jos mä painaisin, mulla ei edes voimaa siihen. Mutta jos mä uskoisin, että ei tapahdu mitä voisin tosta työntää, tiiäks, että ne on vaan atomeita, niin kuin ne on atomeet, niillä ei oikeasti massaa, niin me ollaan kaikki vaan semmosia, tosta voisi painaa. Mutta kun ne ohjelma nyt on, no okei, tämä meni nyt pitkälle, niin se olisi mahdollista. Teekö mä olin selittämässä? Niin, eli meidän tietoisuus luo ne asiat, niin sielläkin tietoisuus luo, että onko se niin kuin, täytyykö siellä olla fyysistä kehoa, jos tietoisuus on vaan siellä ja luulee olemansa ja kävelemänsä. Ja mä en tiedä, mä en katsonut mun omia käsiä esimerkiksi, mutta kyllä mä siellä otin niin kuin näytteitä sit puusta. Että. Mutta tässäkin mun tietoisuus nostaa paperia, tiedätkö sä tälleen, niin, ja mun tietoisuudessa on tää fyysinen keho. Mutta en mä tässä näe itseäni. Tuosta mä näen tuosta näytöltä, kun tuossa on tuo kamera, niin kameran kuva tulee tuohon myös, niin mä näen siitä itteni. Mielenkiintoista, joo. Ja mä kirjoitin sen, se puu antoi, siitä tuli myös tieto siitä puusta. Eli siellä oli jonkinlainen järjestelmä, semmoinen
hologramminen järjestelmä sillä planeetalla, että sieltä pystyy niin kysyä tietoa. Okei, mä kysyin, että okei, mikä puuta on, niin se puu antoi itsestään tietoa. Siinä tuli, niin kuin, siinä tuli jonkinlainen hologrammin juttu ja sitten tuli niin joku sellainen downloadi, mutta se Connibinius Ferendum on niin se latinankielinen nimi, mutta on vähän silleen, kun se kääntyy, että onko tämmöistä olemassa, niin jos mä nyt googletan, kun jos on joku puu, mikä on toisella planeetalla, niin eihän tämä pitäisi löytyä sitten. Tämähän ei pitäisi sitten löytyä Googlesta tietenkään. Onko tämä sitten Connibinius Ferendum. Ja tämä on se lähimmällä, mitä mä muistin, kun mä heräsin, että mä en ole satavarma tästäkään, että oliko se... Ferendum on sitten... Ferendum. Referendum on joku tämmöinen, mitä se tarkoittaa sitten? Euroopan komission on democracy to law, okei. Okay. Contepernium, ossa quasi-material relationship in ancient Rome between the free citizen and slave or between two slaves. Okei, okay, nämä välit tulee myös sille niin kuin koodaja, että tuossa voisi selvittää, mutta mä selvitän noin myöhemmin nytten. Connibinius Ferendum. Juu, jännä sanama, juu. Niin tuossa voisi katsoa latinan kielellä, mitä tarkoittaa, niin kuin, onko se semmoista kuin Connibinius vai onko se Connibinius vai onko se Connubinius tai jotain, mitä se tarkoittaa latinan kielellä ja mitä on Ferendum, niin se on ehkä kuvaa sitä puun jotain ominaisuutta sitten, tai onko se Ferendum vai onko se Ferendum ja niin edespäin. Mutta mä en nyt jaksa rupea hakemaan nyt, että mikä olisi lähinnä latinaan, mutta tolle joo. Eli tuommoinen juttu, sitten tuli... Sitten mä heräsin, mä mietin toi kaikki läpi, ja mä kirjoitin tuohon ylös kaikki, mitä mä muistin. Ja sitten oli toinen kokemus, että me ollaan, että se niinku jatkuu se reissu, mutta me ollaan nyt sitten jossain rakennuksen sisällä. Me käydään vähän aikaa, me ollaan jossain järven rannalla, tai niinku veden rannalla, se, niinku järven kokoisen mestan siinä rannalla. Keskustellaan siinä jotain, mä en muista tarkkaan, mitä siinä keskusteltiin. Mutta sitten mä oon jonkun rakennuksen sisällä, se on niinku loppuajan. Siinä on myös ehkä vähän mennyt sitä metsäreittiä sinne niinku rakennukseen, mutta joo, tosi pieniä klippejä tulee, mutta mä en muista koko juttua. No mä oon sitten siellä sisällä ja sitten siellä on erilaisia materiaaleja, mitä ne on kerännyt niinku tälleen. Yksi on semmoista, se on niinku, mä kysyn, miten ne sanoo, että se on kultaa, mutta kun... Se on lähin mitä ne pystyy vastaamaan, koska meillä ei ole sitä materiaalia edelleenkään täällä. Niin mutta se oli ihan kullan näköistä, niin kuin kulta. Mutta siinä oli vähän semmoista niin toista tekstuurin joukossa, se oli vähän niin kuin glitterimäistä, mutta kultaa. Ja se oli semmoista niin kuin lämmintä ja sitten se niin kuin, sitä pystyi muokkaamaan, vähän niin kuin muovailuvahaa. Mutta semmoista niin kuin erilainen tekstuuri ja semmoinen glitterimäinen ja kaunis. Se on todella niin kuin kultainen fiilis ja arvokas fiilis siitä tuli. Ja mä olin sitten, että hei, saanko ottaa tästä kanssa näytteitä. Ja sitten mä olin kerännyt jotain, mä muistan, mä tein sen, kietosin mun käden ympärillä, ilmeisesti oli jotain tämmöisiä, vähän niin kuin nahkaa, tiiäksä, tai jotain, ja mä niitä niin kuin sidon yhteen ja pistin käden ympärillä, mä ajattelin, että mä saan salakuljettua, kun siinä tuli sellainen fiilis, että ei täältä saakaan viedä mitään pois, tiiäksä. Mä oon kerännyt näytteet ja kaikki, ja mä ajattelin, että mä saan, niin kuin, että se menee mun käsikoruna se, että ne ei, menisiköhän läpi. Mutta ei se tietenkään, kun tuolta tasoille tulee sit läpi, niin se tänne sitten tuu, kun siellä on vielä on tietyt protokollat, että sieltä ei vieläkään saa, mistään ei saa tuoda mitään. Yleisesti Galaktisen liiton omat noin niin sanottu Prime Directive, mikä on tuossa Star Trekissä, niin vähän samantyylinen on sitten on näillä tällä Galaktisella Federaatiolla, eli se ei saa vaikuttaa liian ihmiskunnan toimintaa. Ei saa ottaa vaikka videoyhteyttä toiselta planeetalta tänne, ei saa antaa kuvia tänne, ei saa antaa materiaalia, mitä tämmöistä ei yleensä saa. Niitä on muutamia, mitä sitten on ollut jollain joku avaruuskivi ollut ja muuta, mutta yleisesti ei. Et silloin rikotaan säännöstä. Jos on joku laji, mikä ei kuulu vaikka Galaktiseen Federaatioon, ei ole tehnyt niitä sopimuksia, niin sitten se voi vähän ehkä päästä sitten tutkia läpi niin sanotusti sillä tavalla. Mutta Galaktinen, siinä on tietyt jutut, ja näihin toivottavasti tulee muutos lähiaikoina on tulossa.
koska me ollaan menossa galaktiseksi lajiksi, niin tässä on niinku taputeltu tää yksin olla aika niin sanotusti. Emme galaktisesti emme ole yksin, emme koskaan ole ollut yksin, niin kuin olen sanonut aikaisemminkin. Joo, ja sitten siellä tulikin sitten siinä sanoa, että ei, sori, että täältä ei saakaan viedä mitään. Ja sitten mä olin vähän sillä, että ei, mikä homma tää nyt mä vaadin sen, ketä on niin kuin vastuus tästä. Sitten mun viedään toiseen huoneeseen, ja sitten siellä on niin kuin, avataan se ovi, sitten se on siellä vähän peremmällä. Et selvästi tässä on tietyt protokollat, että ei saa olla liian lähellä niitä, että jos vaikka tulisi pelko tai jotain, niin saattaisi muuttua väkivaltaiseksi, mitä ne pelkää. Niin oli se etäisyys, että mä juttelin niin kuin sieltä oven suusta sinne toiseen huoneeseen. Ja siellä on, sit on sinne joku FBI-fiilis vähän siinä, ehkä siinä semmoinen, että okei. Niillä on tietyt protokollat, niillä on tietyt säännöstöt, että näin se vaan homma menee. Sitten mä kysyin, että okei, no ketä tämän on päättänyt, aina pitäisi sitten kysyä vielä ylempää. Ja sitten se ei nyt ihan onnistu tälleen heti se homma. Että tämä on se, mikä niinku estää nyt tätä niinku kunnollista työskentelyä näissä galaktisissa jutuissa on se, että on nämä protokollat, mitkä estää, että ei saa tuoda mitään materiaalia, ei saa ottaa kuvia, ei saa antaa videoon tälleen. Tietoisuus voidaan tolleen siirtää, kun se on vähän, sitten se voidaan tulkita unena ja muuta, niin se on sitten semmoinen, että se voidaan sitten jakaa tietoisuuteen, että pikkuhiljaa avataan niitä avaimia. Mutta mun mielestä pitäisi nyt niinku, niitä kuvia ja muita jo. Netistä löytyy muutamia kuvia kyllä. Ja muun muassa on sitten tuolla luennolla on niitä näyttänyt myös. Ja sitten tulee tosiaan kaksi osaa tulee vielä sitten webinaarista. Se eka osa nyt on ollut, onko se, no se on ollut aika pitkä aikaakin tuossa, oliko se nyt 12 päivää jotain, vai 10, jotain, no kuitenkin, yli viikon ollut kuitenkin, niin piti kerran viikossa laittaa osa, niin tulee vähän, mä koitan sen saada lähipäivinä sen sitten tuonne YouTubeen ja sitten kolmas osa vielä sitten siitä viikon päästä, eli pari viikon sisällä pitäisi olla sitten kaikki kolme osaa, mutta se eka osa siellä, jos et ole vielä nähnytkin aikaa katsomassa, eli todisteet avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä on se juttu. Ja nyt ei ole materiaalisia todisteita, mun näytteet jäi nyt sinne, mutta tällaista valitettavasti. Mutta joo, ihan mielenkiintoista sitten jotain se keskustelut, mä en hirveästi niistä muista, mutta tolleen visuaalisesti mä voin. Ja mua vähän niin kuin siirrettiin sieltä paikasta toiset, menes tänne ja menes tänne, tutkisi tänne. Että mä en hirveästi ollut niiden tyyppien kanssa tekemisissä, en tiedä miltä ne näyttää, muuta kuin se mitä mä siellä bussissa näin. Että semmoinen kissamainen. Tulee yksi YouTubettaja muuten vähän mieleen. Silloin oli muistaakseni semmoinen muokattu kuva IG:ssä. Oliko se Dippercat vai mikä se nimi on, jos katsot, niin moro sinne. Hän ilmeisesti katsoo mun videoita myös välillä. Niin vähän semmoinen kuin hänen, oliko se IG:stä, jossa oli profiilikuvassa ne vähän muokattu ne kissamaiset jutut. Se tuli fiilistä siitä, että semmoinen, en tiedä jos hän on, ehkä se ollut messissä itse siellä, en tiedä. Joo, semmoinen fiilis oli myös, että siinä oli tosiaan matkalla, oli sitten mukana muita ehkä suomalaisia, tai ainakin maapallolta, ja sitten heillä oli sitten omat oppaat aina, että me oltiin vähän etäisyydessä, me oltiin samassakin ryhmässä ehkä, mutta me ei niinku nähty, en muista, että mä olisin nähnyt niitä muita ryhmäläisiä, mä vaan tiesin, että ne on niinku läsnä. Et siinä oli varmaan tietyt etäisyydet, että tämmöiset oli tarkoituksella, että jokaisella olisi vähän oma juttu siinä samalla menossa, ja oma kokemus, että toinen vielä ehkä taso kolmoseen, toinen vielä ehkä taso ykköseen, niin sanotusti, että okei, mulle näytettiin sitä puuta vähän. Ja ei paljon muuta näytetty, mutta niin työpaikkoja jotain, en mä tiedä, mutta täällä, että ehkä jollekin on näytetty vähemmän, jollekin on näytetty enemmän. Ehkä joku on mennyt eri planeetalle sitten siitä porukasta. Mutta toi oli mielenkiintoinen, mutta mulla oli hirveästi, ehkä mä ensi kerran kyselen vähän tarkemmin sit sitä, että mitä siellä planeetalla on ja muuta, enkä valitse sitä nimen perusteella. Mä valitsin niin kuin nimen perusteella, kun se kuulosti mielenkiintoisesti. Se oli jotain näitä, mä oon kirjoittanut tähän muuten, että niin se, missä se puu oli, tässä lukee, että yksi Jupiterin tai Marsin kuista, kysymysmerkki. Että mahdollisesti joo. Että ilmeisesti niissäkin sitten on elämä. Meillähän ei ole niin niistä kunnon kuvia, että me ei voida tietää. On meillä jotain, no Ganymedestä aikaisemmin keltainen esimerkiksi. Joku olisi Ganymedessä keltainen. No sekoitaan ehkä Io. Io oli se keltainen. No jotain tällaista. Mutta joo, niin ilmeisesti jossain niissä on elämää. Ja Eurooppa on muun muassa sellainen, mistä me on sanottu, että se, tai on niin kuin sanottu, että se on ehkä sellainen eka, mistä löydetään elämää. Mutta joo, se sitten selvii. Ja sekin on jännä, kun nämä osuu, niin kuin meillä on Eurooppa ja sitten Eurooppa. Ja sitten on Andromedan tähtijärjestö, Andromedan galaksi, ja sitten on niin kuin Erra ja Terra ja kaikki vähän niin kuin mätsää keskenään, että on niin moniulotteinen tämä homma muutenkin.
Mutta joo, tämmöinen video tällä kertaa, pitäkää lippu korkealla. Jos haluatte tukea toimintaa, tiedätte miten se onnistuu, videolla on siihen tiedot. Ja tota, niin voi liittyä Suomen Galaktisliiton jäseneksi, jos kiinnostaa, ja sitten voi myös lahjoittaa meidän toimintaan massia, jos kiinnostaa. Kaikki on mahdollista, ja kiitos, kiitos paljon lahjoituksista, mitä on tullut. Siellä on ihan mukavasti nyt tullut taas lahjoituksia, ja on paljon auttanut eteenpäin asioissa. Ja tota, mitä sun piti sanoa tähän vielä? Niin, siis Suomen Galaktisliiton sivuilla nyt ei kaikki bonusmatkut, osa videosta ei näy siellä. Valitettavasti, koska Tokketupe on kaatunut taas, niin tota, mä oon sieltä peilannut ne sinne, että ne on niinku siellä salasena, mutta näkyy siellä jäsenille tuolla Suomen Galaktisliiton sivuilla. Mutta nyt ei kaikki näy, osa on sieltä sen takia pois, koska Tokketupe on alhaalla. Mä toivon, että se tulisi takaisin tässä muutama päivä sisään, jos ei, niin sit mä joudun uppaan erikseen johonkin toiseen palveluun ja sit laittaa sinne, että tässä on pientä huoltoa siellä nyt menossa. Mutta kansi liittyy jäseneksi, niin sitten sieltä kyllä saa sitten koko vuoden aikana sitten voi katsoa niitä koska vaan, koska jäsenys on vuoden voimassa. Tällä kiitos, että katsoitte videon ja pidetään lippu korkealla. Me ei vetä poppamiehen tulisia sipsejä nyt ja banaanituplaa. Siinä on mun tämän päivän safkat. Se on morjens.